Moi! Moni teistä varmaan ihmettelee, miksi tämmöinen otsikko. Oikeesti mun täytyy kertoa teille tää tarina. Tää sijoittuu kun mä oon alle 12. Mä en ihan tarkkaan muista minkä ikäinen. Mun mielestä oli talviaika. Mä sitten menin ulos ja mulla oli ilmakivääri. Sitten mä pidin niinku näin asetta. Vähän niinku, kuten huomaatte, näin niinku tätä kivääriä. Tää on ei kivääri. Kuitenkin. Mä sitten kattelin siinä oikeesti mitä ammun. Mä pidin niinku tiedätkö sormeen liipasimella, mitä ei pidä koskaan tehdä. Ja mä sitten korjasin mun asentoa. Ja samalla, tiedätkö, mä niinku nostin asetta. No sehän saakeli, se laukesi. Se ammuin itseäni, se laukesi mun jalkaa. Tarkemmin sanottuna, se meni läpi mun talvikengän. Se meni läpi sukan ja iskeytyi siihen kynteen. Voitte vaan kuvitella kuinka paljon se vaan sattuu. Se oli aika ikävä tunne. Ja tätä mä en oo kertonut koskaan kenellekään yhtään missään. Mä en edes muista, että tietääks mun äiti tästä. Ja tän jutun tarinan opetus on se, että vaikka sä oot kuinka tutussa ympäristössä, vaikka sulla olisi kuinka tuttuja ihmisiä ympärillä, älä ikinä pidä asetta huolettomasti. Vaikka nykyään aseessa on ne, että ne aseet ei laukee, niin silti varokaa niitä aseita. Ihan mikä tahansa ase, oli se kuula-ase, oli se mikä ase tahansa, niin käsitelkää niitä varoen, ettei käy niinku mulle. Siitä tuli vähän verta kun mä otin sen pois. Mutta joo. Tarinan opetus on vähän silleen, että olkaa varovaisia. Senhän te kyllä tiedätte, mutta te haluatte kuulla. Tai siis, niin. Teille tullaan tosiaan kyllä opettamaan asekäytäntöä myös armeijassa. Siellä se on vähän vaarallisempaa, koska sulla on rynnäkkökivääri kädessä. Mä voin kertoa muutaman tarinan, mitä mä oon kuullut ja nähnyt itse. Me oltiin aseammunnoissa, niin yhdeltä tuli niinku lukkosyöttö, niin se vetäisi näin niinku meitä päin sen aseen. Luutanti hyökkää silleen, mitä helvettiä se alokas nönnönnö oikein tekee. Nyt se ase maahan. Miettikää, jos se ase olisikin ollut niinku sellainen toimintakunnossa. Se olisi painanut liipasinta. Minä ja moni muu ei varmaan oltais tässä paikassa. Joo. Mutta se siitä. Tää on taas tämmönen vähän vakavampi aihe tosiaan. Mutta tuli vaan mieleen mulle ton, kun mä oon miettinyt mun lapsuutta ja näin poispäin, mitä kaikkea mulle on tapahtunut. Ja ehkä ihan hyvä, että kerroin tän. Joo. Päivän kysymyksenä se tulee takas. Vois kysyäkin teiltä, onko teillä ollut mitään tällaisia tilanteita tai läheltä pitää tilanteita tai jollekin teidän sukulaisille käynyt tai näin poispäin. Ja muistakaa vielä kerran, aseella ei leikitä. Vaikka mä tein sen niin ei leikitä. Joo. Ei mulla muuta. Meitsi kiittää ja kuittaa. Me nähdään tulevien videoiden merkeissä. Se on moro.